ottelun. Nyrkkeili todella hienosti. Sotsikas turnauksessa välierissä tuli vastaan Ukraina olympia hopeamitalisti Oleksandr Kyzhniak, joka tulee kuin yleinen syyttäjä päälle koko 9 minuutta. Ja haja äänillä hävisi hänelle. Otti kanssa aika hyvän ottelun siellä. Eli todella todella hyvä kundi. Sitten tosiaan Skotlannissa Sam Hickey, Commonwealth-mestari, Englannin mestari. Ja voitti täällä ensimmäisellä kierroksella Suomen Nikita Nystedin toisen erän tyrmäyksellä. Ja nyrkkeili erittäin hienosti. Ja todella todella mielenkiintoinen ottelu. Mielenkiintoinen. Mä odotan yleisesti ottaenkin Brittein saarten nyrkkeilijöissä on ainakin ennen muin on ollut semmoista aikamoista taistelijahenkeä, että voi tulla kunnon sota. Toivon, että tulee. Mä veikkaan, että tulee teknisesti, taktisesti tasainen tarkka ottelu, missä ristilyönteessä lyödään. Mutta molempia kummankaan nyrkkeilytyyli, uskon, että pysytään tyylille uskollisena. Mutta uskon, että englantilainen on pikkusen aggressiivisempi ja yrittää ottaa keskitähän. Lähti sieltä heti kyllä. Toivon, että on väärässä. Mutta uskon, että tempoa tulee silti olemaan varmasti, vaikka... Onpa muuten tällä sinisen kulman ottelijalla vähän samaa tyyliä kuin sillä samaisen valtion, joka täällä otteli 5. ja 7. Menee kyllä vähän tommoset painimiseksi. Pikkusen menee painimiseksi, mutta tasaisissa merkeissä. Molemmat laittanut kättä ilmaan, kumpikaan ei vielä superselkeitä osumia on saanut. Ja varmasti kundit tuntevat toisensa hyvin ja varmasti sparranneet paljon. Siinä pääsi hyvällä 1-2-3 Sam Hickey osumaan. Hienosti väistelee myös tossa. Puolia täysin vielä, vaikka ei ole kaikista lyhyin kundi, niin hyvin jaloilla uuväistää myös ilman, että lähtee katsot tai pää liian alas. Et aika tyylikkäästi, mutta sinnekin sitten taas jatkohyökkäykset saisi laittaa niiden väistöjen jälkeen vielä loppuun. Ne punainen osuu. Tuommoisia yksittäisiä on just siinä niin, vielä tuohon leualle. No niin, nyt osui sininen. Mutta on molemmat osunut nyt tässä viimeisen minuutin aikana hyvin tasaisissa merkeissä, mitä ounastella sopii. Nämäkin kundit taistelee siinä hyvällä sivukoukulla, pääsi Englannin Musa osumaan. Nämäkin kundit taistelee siitä samasta olympiapaikasta, joten tämäkin ottelu on tietyllä tavalla sinänsä tärkeä molemmille, kun keskinäisiä niitä paikkoja jaetaan. Kummalle menee? 20 sekkaa erää jäljellä. Todella ympäripyöreitä tähän mennessä. Siinä nyt painaa vähän sininen paatalla. Olisiko ihan niukasti menossa punaisella? Tosi vaikea sanoa. On tosi vaikea sanoa. Veikkaan, että hajontaa tulee. Toivon myös, että hajontaa tulee, koska se olisi... 4-1 meni punaiselle. Kyllä, kuuli marjuttia. Joo, mä jotain tiedän nyrkkeellä. Kyllä, kyllä. Se on melkein kuin ennenkin joskus kattonut tai tehnyt. Miten sattui? Mutta oikeutetusti. Hyvä, että mä menin toi yksi erä, koska se oli kuitenkin sen verran tasainen, että mun mielestä yksi on oikeutettu. Siellä suomalainen on taas muiden kanssa eri mieltä, mutta kaikin puolin tasainen erä. Joo. Mä tuosta Sam Hickeystä höpöttelin, että samasta maasta on ollut 5-7, mutta sehän oli Walesista, ketä mä mietin, että oli samaa tyyliä. Ja eikä sitten loppujen lopuksi edes ollut samaa tyyliä. Että tiedän nyrkkeilyni, mutta nämä tilastot ja faktat on vähän kateissa niin kuin ottelijoiden osalta. No se sallittakoon. Mutta eikö se riitä, että erottaa punaisen ja sinisen toisistaan? Se
hyvin pitkälti. Kuka osuu, kuka ei, niin me päästään sillä jo pitkälle. Kovin tasaisissa merkeissä, katsotaan mitä lähdetään muuttamaan sinisestä kulmasta. Aika paljon on päätynyt tilanteita tuohon halailuetäisyydelle myös tässä ottelussa. Et ei ole pysytty siellä. Myös punaisen kulman ottelija, mihin ensimmäisessä kierrässä kiinti huomiota, on jotenkin todella tehokkaat noin suorat. Ja hän ehkä voitti erän sillä, että löi ne suorat kaukaa ja sen jälkeen oltiin tuossa lähellä. Että hän kerkesi tavallaan lyödä ehkä just sen yhden suoran enemmän. Tossakin taas hyvä etumainen suora ja sitten etumainen yläkoukku sinne perään vielä. Ja taas hyvä etumainen suora. Sitten pääsee Sam osumaan vasemmalla suoralla. Mut siinä taas No nyt tuli oikein niinku... Tehokas vasen koukku taas Musalta. Yllättävän paljon mun mielestä kyllä tulee nyt ihan tohon niinku leukaan osumia punaiselta, että... Ja tossa pari tilannetta ollut, missä Musa lyö yhden, sit Sam kuittaa yhden, ja sit sen jälkeen, kun se punasininen on kuitannut yhden, niin punainen lyö vielä 2-3. Ja usein just ne viimeiset tilanteet on ne, mitkä jää mieleen, että yksittäisillä osumilla on tosi hankala voittaa, ellei se oma pää pysy aivan todella puhtaana. Mutta koko on aika tullut ihan sellaisia osumia mun mielestä nyt, että kun nykyään aika helposti aletaan laskea lukua, että mä saattaisin jo kehätuomarina olla sitä mieltä, että voisi olla luvunkinlaskun paikka ollut. No, vaikka ei siis hiki vielä ei näytä yhtään siltä, että se olisi millään säkkään niistä, mutta... No kehätuomarihan siellä lähellä näkee, että miltä se näyttää. Että... Mutta on tullut semmoisia osuja, että tukka vähän pöllähtää. Etenkin tuo vasen sivukoukku on löytynyt upea siellä alas ylös vasen sivukoukku Rantin Musalta. Kyllä englantilainen edellä tässä tällä hetkellä. Etenkin tuo englantilaisen vasen käsi. Ehkä tässä erässä vielä selkeämmin kuin äskeisessä. Englantilaisen vasen käsi on ollut se, mikä on tähän mennessä ottelua kyllä voittanut tai voittamassa. Hammas suojat, sitten mennäänkin ämpärin kautta. Ämpärin kautta vajaa minuutti jäljellä. Nyt tarvitsisi joku uusi vaihe pikkusen hikin löytää tähän. Ja on ollut vaikea pitää siellä omalla suorien etäisyydellä. Et Musa on vasen käsi. On ollut tämän ottelun tähän mennessä paras. Ja taas hiki osuu yhden oikean sinne keskelle. Mutta sit se jälkeen... Nyt on kyllä erikoinen tilanne, kun ei aja kamala. Okei. Ei, nyt on kyllä täysin käsittämätön. Tällaisten on aikaisemmin nähnytkään. Toinen sitoo, pitää kättä niskan takana, lyö toisella kädellä. Toisen kääntää syliin. Ja sit tuomari laskee lukuun. Se voi olla, että arvostelutuomarit eivät tätä kyllä juuri huomioi. Ei. Eikä pitäisi. Täysin kummallinen tilanne. Ja siinä on taas vähän tulee samanlainen tilanne, että kääntää niin kuin kaveri tuonne eteenpäin ja sivustalta jopa takaa niin kuin lyö. Ihmeellinen. 4-1 menee edelleen punaiselle kulmalle. Eli aivan oikein. Suomalainen tuomari antaa molemmat erät skotlantilaiselle. Jahas, kuka siellä on tämä suomalainen tuomari? No ehkä ei välitä siitä. ei tässä voi olla ei sillä oikeasti ole. Kuuntelijoille ja katselijoille tiedoksi, että ei sillä oikeasti ole väliä, kuka se on se suomalainen. Varsinkaan meillä kummallakaan täällä selostamossa, kun ei itse otella enää. Niin. Joo, eikä tuomarillakin voi katsoa penkki, se on just sillä reunalla, mistä näkee ne siniset osumat. Joo, se on juuri näin. Mut nyt tarvitaan hikiltä jotain semmoista pikku, ehkä jopa semmoista unihiekkaa noihin kintaisiin, jos tässä haluaa voittaa. Mutta toki hän on se osoittanut useamman kerran, että sitä unihiekkaa kyllä vähän löytyy. Kyllä. Ja itse asiassa hän myös voitti Commonwealth Gamesien finaalissa englannin edellisen. Muus GB:kin voittaja Louis Richardson ja voitti keskeytyksellä. Että oli siinäkin ottelussa tappiolla 2 erää ottelun alusta. Joo, nyt ei ole kyllä sitten punaisella yhtään varaa lähteä niin kuin takki auki sinne. Ja hän varmaan tietääkin, että ei kannata lähteä. Ja taas kun on yhteiset valmentajat molemmilla, niin on varmasti todella tuttuja kyllä kundit. Ja tuskin mitään ylimääräisiä hölmöjä riskejä ottaa.
eikä siltä kyllä tähän alkuun vaikutakaan laisinkaan. Jaha, nyt jäätiin vähän odottamaan. Tuossa ennen ottelua ennusteltiin, että mitä sieltä tulee, mutta me oltiin vaan niin molemmat väärässä, että ei tästä tullut mitään ihan hullua sotaa, mitä mä odotin, mutta ei tämä nyt ihan semmoista taktista ilottelua ole, mitä sä ennustit. Mutta tempo on ollut kova silti. Molemmat on lyönyt paljon. Kyllä tää lähempänä sitä sotaa on kuin sitä teknistä taktista. No on joo. Sinänsä voidaan sanoa, että Marjut oli lähempänä. Kyllä, kundit lyö oikeasti. Oh. Hienoja tilanteita tuossa lähellä, kun haetaan vähän niin kuin joka suunnasta, että löytyisikö tuolta se paikka, josta pääsisi sitä unihiekkaa sirottelemaan. Mut viihdyttävä ottelu on ollut tämä. Siinä on hieno oikein suora vasemman yli. Ja taas ensin hammassuojat. Lentikö samalta nyrkkeilijältä? Tästähän siis voi myös saada varoituksen, että jos siellä tehdään tulkinta, että tarkoituksella tässä ei varmastikaan ollut semmoista tilannetta, mutta siis niitä hammassuojien todella pitää pysyä suussa. Ja siellä näyttikin käsillään kehätuomarista merkkiä, että nyt pidäpä ne suussa loppumatsina. Ja kovat oikeat vaihdetaan siinä. Viimeinen minuutti lähestyy. Tasaisissa merkeissä jatketaan, mutta edelleen omaa silmää. Ihan pikkusen on punainen osuu enemmän. Vaikka tämä erä on ehkä tasaisin tähän mennessä. On joo. Mitäs nyt tapahtuu? Taas tippu hammassuoja. Eri ottelijalta onneksi ettei nyt tästä. Tää onkin opetelkaas pitää ne hammassuojat suussa. Täytyy keittää uudestaan. Niin. Jotenkin mukavia tilanteita tuossa lähellä ennen kuin toi painiminen alkaa, niin siinä kyllä hienosti haetaan tätä vartaloa. Ja siinä kyllä molemmat niin kuin hakee hyvin. Et selkeästi kyllä on semmoinen punainen lanka siinäkin, mitä haetaan ennen kuin päädytään siihen. Viihdyttävä hieno ottelu oli. Kättä ilmassa kyllä ihan kiitettävästi. Viihdyttävä hieno ottelu, miehet 80 kiloa. Kyllä se punaiseen kulmaan taitaa mennä. Englannin Ramtin Musa, joka lähtee. Ja sitten huomenna finaalissa häntä vastaan asuttuu seuraavan ottelun voittaja, missä onkin sitten taas pohjois-amerikkalainen matchup Kevan Beasjur. Anteeksi lausuminen, ei varmastikaan kaikista kauneita. Ihan hyvä se oli. Ja ei Yhdysvaltojen, onneksi pikkusen helpompi nimi, Robby Gonzalez, joka on ei enemmän eikä vähemmän, vaan maailman mestari. Aivan, vaatimattomasti. Vaatimattomasti. On kyllä tämäkin sarja kovatasoinen taas, mutta kaikki olympiasarjat kyllä on aika kovatasoisia olleet täällä. Kappas viimeinen vaan. Erä yksimielisesti siniseen kulmaan. No ei ole tuoikaan mitenkään väärin kyllä. Ei, kyllä se on viimeinen, oli paras erä Sam Hickiltä.